Wakanda Forever. Wakanda Forever. Eli kävimme katsomassa Black Panther Wakanda Forever -elokuvan. Tervetuloa Urbaani elämää -kanavalle ja Leffaraati-sarjan pariin. Sarja on tehty yhteistyössä Porin Promenadin kanssa. He tarjoavat meille leffaliput ja me sitten vastaavasti arvostelemme elokuvaa, jonka olemme käyneet katsomassa. Elokuva on katsottu. Mitkä ovat päällimmäiset mietteet siitä? No, sanotaan, että päällimmäisenä asiana tuli sellainen mieleen, että varasin elokuvaliput ja en tiennyt, että menen katsomaan 3D-elokuvaa, niin en voi ainakaan suositella 3D-elokuvana. Se ei ainakaan tässä elokuvassa, eikä kyllä ole aikaisemminkaan tullut juuri mitään lisäarvoa. Luulin jo, että ei niitä enää valmistettaisi muuta kuin Avataria varten, mutta toisin kävi. Mä kävin katsomassa elokuvan 2D:nä, mutta muistan, että erityisesti ensimmäinen Thor-elokuva, sen näin 3D:nä, ja se Asgardin ympäristö oli sellainen, joka vieläkin niin kuin lämmittää sydäntä, kun muistelee ne hienot erikoistehosteet 3D:nä. Mä luulen, että se riippuu pitkälti siitä, että onko tottunut siihen ja jotenkin osuuko ne lasit omiin silmiin. Hmm. No, mutta Wakandaan palattiin sitten, vaikka T'Challa oli elokuva pyöri aika paljon tässä T'Challan menetymisen ympärillä, niin kuin oikeakin näyttelijä menehtyi sitten. Joo, siis tässä on siis melkein 3 tunnin elokuva, tai yli 2,5 tuntia kestää elokuva. Ja tosi monia eri teemoja. Tämän T'Challan menehtyminen, Bowsbykin kuolema, oli sellainen yksi, mitä käsiteltiin. Toinen oli sitten, kun tämä prinsessa Shuri käsitteli sitä menetystä, niin millä tavalla sitä kuolemaa käsitellään, miten se tulee kohdattua, ja myös se, että minkälainen käsitys ihmisellä on siitä, että mitä tapahtuu kuoleman jälkeen. Siinä oli ehkä vähän nähtävissä tämmöistä, voisiko sanoa, rituaalit, perinteet kautta uskonto vs. teknologia -asetelmaa hieman tässä, että miten nähtiin juuri kuolemanjälkeinen kysymys, miten nähtiin, niin kuin, että voitetaanko pelkästään teknologian avulla vai mihin sitten turvaudutaan viimeisenä. Joo, se on tässä, niin kuin sanoin, niin monta sellaista päällekkäin menevää teemaa, ja tosiaan se, että sen enempää loppua tai ratkaisua paljastamatta, niin sillä oli iso merkitys, että luottaako tosiaan pelkästään siihen omaan älyynsä ja siihen teknologiaan, mitä kehittyneellä kansakunnalla on, vai millainen on sen historian merkitys, millainen on tämän tieteellisen maailman ulkopuolisen olemassaolo ja olemuksen merkitys. Mm. Ja nyt tuotiin uusi hahmokin Namor siihen. Ja se tuotiin mun mielestä hyvällä tavalla. Se ei ollut se, voiko sanoa, että eihän Namor ollut niinku pääpahis siinä mielessä, vaan Namorilla oli oikeasti aika paljonkin niinku eri ulottuvuuksia. Hänellä oli se oma näkemyksensä ja tavallaan miten asiat pitäisi hoitaa, mutta en voi sanoa, että se oli pahis siinä mielessä. Ei, ja jos sarjakuviinkin mennään, niin ei Namor tai Namor, niin kuin tässä elokuvassa se lausuttiin osittain, niin se ei ole suorastaan pahis. Se on aikamoinen antisankari. Muistetaan myös Black Adamia hirveästi. Ja se oli, elokuva oli tosiaan melkein 3-tuntinen, ja nyt tässä selkeästi esiteltiin se Atlantis, Namorin valtakunta, ja esiteltiin Namor hahmona, mutta selkeästi raapastiin vasta pintaa. Että tässä on varmasti sellainen hahmo ja sellainen ulottuvuus, mikä tulee vielä monessa muussa tulevassa elokuvassa olemaan mukana. Kyllä Namor oli hyvin roolitettu, hyvin näytelty ja semmoinen persona, joka, voisiko sanoa, että jos Captain America on aina tämmöinen puhdas, oikeaoppinen, että tavallaan aina tekee niin kuin vanhurskaan teon, niin Namorilla oli enemmän syvyyttä siinä mielessä, että hänellä, että ei ollut niin kuin puhdasoppinen hyvä tai paha. Joo, ei. Että se on
moni asia, mitä Namor teki siinä, oli tällainen aika kylmä. Et toisaalta, tai sanotaan, että nationalismi oli tuossa elokuvassa sellainen asia, jota pohdittiin ja puntaroitiin, että missä mielessä sen oman kansan ja oman kansakunnan puolustaminen on hyvä juttu, ja missä sitten taas se nationalismi menee sen rajan yli, että aletaan enemmän jo vahingoittamaan toisia ja muuttumaan pahikseksi. Ja kyllähän siinä oli kysymys luonnonvaroistakin, mineraaleista, että tavallaan ketkä saavat hallita niitä ja kenellä on sitten niin kuin, siinähän USA havitteli kanssa näitä mineraaleja, että kenellä on sitten niiden oikeus omistaa niitä. Ja siinähän käytiin tällaista maailmanpoliittistakin keskustelua YK:ssa, että ketä saa oikeasti hallita arvokasta vibraniumia siinä. Että kyllä sitä, että jos onko oikeus tavallaan kolmannen maailman maalla omistaa niin hirveästi sitä, vai pitäisikö sitä resurssia jakaa kaikille. Tuli hieman eteisesti mieleen joku Katanin lautapeli, että jos sinä saat siinä hyvin resursseja, niin haluatko muut tulla blokkaamaan sen sitten? Joo. Ja sitten no tässä tämmöinen kolonialismin keskusteluaihe oli selkeästi myös yksi tässä, mikä nousi just tässä, että kuka saa sitä vibraniumia hallita, että pitäisikö se olla pelkästään yhden tai kahden kansakunnan hallussa, vai pitäisikö se jakaa laajemmin, ja kenellä on, kuka saa määrätä siitä, onko se se YK, onko se se kansakunta, jonka alueelta ne löytyy. Että tässä on Wakandan kanssa ja Black Panther-elokuvien kanssa se perinteinen näkökulma, jossa valkoiset eurooppalaiset tai valkoiset amerikkalaiset kolonialisoi jotain etelän maita, niin tässä se ylilyöntiasema tai siis se ylivoima onkin afrikkalaisella kansakunnalla. Ja sehän herätti Jenkeissä sitten elokuvassa hyvin paljon vastustusta ja haluaa ottaa omiin käsinsä se, että he eivät voi luottaa siihen, että joku afrikkalainen valtio osaisi käyttää sitä viisaasti ja harkiten, vaan halusivat, että sitä pitää joko jakaa kaikille tasan tai sitten he ottavat sen itselleensä kokonaan. Mutta se täytyy sanoa, että tämmönen jenkkirymmistely jäi sinänsä aika vähän siihen. Ja ihan hyvä, että ei sinänsä ollut länsimaalaisia liikaa siinä. Että se oli enemmänkin tällainen, voisiko sanoa värillisten elokuva, niin kuin ensimmäinenkin osa. Että siinä oli afrikkalaisia ja sitten oli väliamerikkalaisia. Että, ja se ihan hyvin sopii. Että ei siinä kaivannut oikeastaan mitään sen suurempaa, että jenkki- tai länsimaalaisaaltoa olisi pitänyt olla valkoista sankaria siinä. Joo, ei. Se olisi tietyssä mielessä pilannutkin tuot elokuvaa ja sen elokuvan tuntua aika paljon. Ne näyttelijät, jotka oli pääosassa siinä ja kantoi sitä elokuvaa, niin kantoi sitä todella hyvin. Ja sitten kun tiedetään, tämän nyt voi ehkä jo Endgameista spoilata, että Iron Man, Tony Stark kuolee siinä, niin tässä alkoi tulla sitä uutta sukupolvea, jota on esitelty myös sarjakuvissa, mutta sarjakuvissa niitä uusia hahmoja ja uuden sukupolven ja ehkä tämmöisten eri kansakuntien tai eri taustoja omaavat sankarit, kun on esitelty, niin ne on saatettu tuoda sillä lailla tosi yhtäkkiä ja tosi ilman sen isompia perusteluja mukaan sarjakuviin. Kun sitten taas tossa, kun tuli jo Ironheart-niminen sankari, jota ei tosi nimetty vielä siinä, mutta sarjakuvien lukijat tietää, että kyseessä on Ironheart, niin se tuli todella niin kuin luonnollisesti tuohon elokuvaan mukaan. Ja muutenkin mun mielestä sen Marvel-universumin ja sen sankarikavalkaadin laajentaminen onnistui hirveän hyvin tuossa elokuvassa. Ei lähdetty keskittymään liikaa rymistelyyn, vaan tämä oli semmoinen sopiva elokuva, jossa vähän laajennettiin sitä skaalaa ja maailmaa ja annettiin pohja sitten seuraaville elokuville selkeästi. Kyllä, ainoa henkilö tai se
pieni spoiler-varoitus tähän, että siinä lopputekstien jälkeen tuotiin yksi hahmo lisää siinä, niin se tuotiin jotenkin, että aha, aha, se tuli vähän semmoisena, että aha. No joo, mutta sekin siis, kyllähän niin sitä on tehty aikaisemmin jo ihan ensimmäisissä Avengers-elokuvissa. Joo, kyllä, mutta jotenkin toivoisin, että jos miettii näitä Avengers tai näitä MCU, Marvel Cinematic Universe-elokuvia, niin niissähän tietyissä on, ne voisi ottaa vähän rohkeammin erilaisia askelia. Tässä otettiin Namorin suhteen jo hyvin vähän niin kuin uudenlaisia päänavauksia, mutta jos on katsonut enemmänkin Marvel-elokuvia, niin se on se tietty kaari aina, miten se menee, niin tässä nyt vähän rikottiin sitä, ja sen takia se olikin vähän mukavan poikkeava elokuva. Että tavallaan liian usein tietää jo, miten siinä tulee käymään. Joo. Mutta sitten jos siinä tapauksessa voidaan vähän huonolla tavalla rikoa, niin kuin Thor, tässä uusimman Thor, Thunder and Love, niin sitten jos sitä liikaa lähtee vetelee pensselillä moniin suuntiin, niin sitten ei tiedä niin kuin tässä Thor-elokuvassa, että onko se komedia, kauhu vai joku muu elokuva. Kyllä. Mutta ei mennä Thoriin sen enempää. Ei tällä kertaa ainakaan. Mitäs sitten antaisit arviota elokuvalle? No sanotaan, että semmonen 3-3.5 tähteä, juuri se Namor oli se hyvä lisä, että jos oltais pysytty vaan Wakanda vs Länsimaan, niin sit se olisi ehkä tippunut johonkin alle 3. Mutta nyt kun se Namor Atlantis tuli siihen vahvana mukaan, hyvin roolitettuna, niin nyt se on siellä 3 ja 3.5. Mitäs sulla? Mulla on perinteisesti ollut se 0.5 enemmän kuin sulla, niin mä luulen, että mä pidän sen. Mä tykkäsin jotenkin siitä rauhallisesta tahdista, maailman luomisesta ja sitten monista hyvistä eri teemoista, joita käsiteltiin. Esimerkiksi se, mikä oli ehkä se kaikkein laajin kehys siinä, eli se, että millä tavalla suhtautuu oman läheisensä kuolemaan. Mm. Se alkoi siitä ja sitten se päättyi siihen. Surutyön tekeminen. Surutyön tekeminen ja miten se surutyö pääsee sitten ison askeleen eteenpäin loppuun. Eli sä oot siinä 4. 3.5 tähteä, kyllä. Tällaisia olivat meidän ajatuksemme Black Panther Wakanda Forever -elokuvasta. Sarja on tehty yhteistyössä Porin Promenadin kanssa, niin kuin jo alussa saimme, joten kiitokset vielä sinne päin. Ja kiitos sinulle, että katsoit tämä elokuva ja olit tässä mukanamme. Ehdottomasti suosittelen ainakin itse, että voit käydä tämän komean elokuvan katsomassa ihan elokuvateatterissakin. Ja suosittelen 2D:nä. No, tämänkin suosituksen voi antaa. Mutta kiitos sinulle. Pistä peukkua elokuvalle ja laita vaikka kommenttia alakertaan, että mitä haluat, että käymme seuraavaksi katsomassa. Mutta seuraavaan kertaan. Moi moi! Moi.